No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu V Vlogs ja tervetuloa uuteen videopariin. Tulevana sunnuntaina adventtikalenteri loppuu. Joo, nyt tulevana sunnuntaina sitten loppuu tämä taas jälleen kerran adventtikalenteri. Tai muutenkin adventti loppuu. Nyt sunnuntaina on 4. adventti. Ja joo. Näin on. Aika hassua, että nyt sitten sunnuntaina päätty adventti ja näin poispäin. Joo. Näin on. Ai et tiedä, että. Joo. Se on nyt sitten viimeinen adventti tulossa ja mä harmittaa. No ei voi mitään. Jos aika kuluu näin nopeasti, niin sit kuluu. Voi. Ei voi mitään. Et näin se vaan pitää mennä. Sitten vaan. Vaikka ei sitä haluaisi. Näin on. Ja uskomatonta, että sunnuntaina sitten on viimeinen adventti ja. Juu. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moi.